Tervepä tervettä pelimuisteloista. Toi Castlevanian kansi on mun mielestä yksi kasipittisen hienoimpia kansia. Toi pelkkä kansikuva riitti jo luomaan semmosen tietynlaisen fiiliksen ennen kuin sä olit edes peli pelannut. Ja noi kansikuvat oli tosi tärkeitä siihen aikaan, että jos kansikuva oli surkea, niin peli saattoi hyvinkin jäädä kaupan hyllyllä pölyttymään. Ja on tosi vaikea uskoa, että Castlevania on pian jo 40 vuotta vanha pelisarja. Ja sarja ensimmäinen peli julkaistiin vuonna 1986 Famicom Disk Systemille. Ja Nintendo-lehdessä ei koskaan Castlevanian arvostelu ollut, mutta sit vuonna 1993 oli semmonen pieni klassikko silmäys. Ja sekin oli niin loistavasti tehty, että siinä oli kuvat Castlevania kolmosesta. Great! Mut mennään kattoon nopeasti toi klassikko silmäys ja lähdetään sit mun mietteiden pariin, joten lähdetään muisteloimaan. Castlevania. Castlevania julkaistiin sopivasti joulun tienoilla 1988 ja kyseessä oli yksi ensimmäisistä NES-peleistä, jonka julkaisija ei ollut Nintendo. Silloin vielä jokseenkin tuntematon yhtiö Konami oli tehnyt tämän nopean suosioon nousseen pelin. Dracula levittää kauhua Transylvanian asukkaissa ja nuori Simon Belmont päättää lähteä vierailemaan pelottavan vampyyrin linnassa aikomuksenaan lopettaa kauhutyöt. Tehtävä osoittautui oletettua vaikeammaksi, sillä Dracula oli lähettänyt kaameimmat maanalaisensa pysäyttämään Simonin. Mutta sankarimme ei luovuta helpolla. Linnaan kätkettyjen esineiden ja aseiden avulla hän jatkaa etenemistään päätettyään mieluummin uhrata henkensä kuin luovuttaa kamppailussa Draculaa vastaan. Kuinka siinä käy? Sen saa nähdä omin silmin, kun ohjaa Simonin kohti linnan synkeää ydintä. Tätä mieltä olemme nyt. Castlevania 1:ssä on edelleen erikoinen tunnelma, jonka Konami on onnistunut pitämään myös jatko-osissa. Nykyään pelissä häiritsee eniten kankea peliohjaus ja se seikka, että Simon hypähtää taaksepäin aina kun hän saa osuman, mistä seuraa usein, että hän putoaa ja vahingoittuu vielä lisää. Mutta näistä yksityiskohdista huolimatta ei Konamin ensimmäisessä huippupelissä ole vieläkään juuri moitteen sijaa. Näin ajattelimme silloin. Kaikkein suurimman vaikutuksen Castlevaniassa teki ensin musiikki. Aavemaiset melodiat sopivat täsmälleen hyytävään peliin. Loppupomot olivat mallikasta työtä ja Belmontin ensimmäinen seikkailu oli enemmän kuin tavallinen toimintapeli. Konami otti askeleen kohti jotakin suurta. Voik peli enää legendaarisemmin alka. Simon Belmontti kävelee linnan portille ja saa pelaaja ajattelemaan, että mitäköhän kaikkea kauheuksia tuolla odottaa. Ja tässä vaiheessa pelaaja parkaa ei onneksi vielä tiedä. Ja sit lävähtää yksi kaikkien aikojen tunnetuimpia biisejä soimaan, eli Vampire Killer. Ja sit ruoskataan. Peli alkaa suht iisisti ja ensimmäisen kentän voikin ajatella olevan pelkkä tutoriaali, joka valmistelee pelaajaa tulevia kauhuja varten. Simonin kanssa seikkaillaan ja mäiskitään kaikenlaisia mörköjä ja örkkejä, jotka on lainattu melko suoraan kauhuleffoista ja kirjoista. Ja aseena on ehkäpä yksi tunnetuimmista videopelien aseista eli Vampire Killer -ruoska. Kentän lopussa sitten odottaa isompi mörkö, joka pitää putkia kadotukseen ja palkkioksaa punaisen kuulan ja tukun pisteitä. Ja vihollisista saa pistei myös ja se onkin perui arcade-peleistä ja pisteillä saa sit lisää elämiä ja niitä elämiä tarvitaan ja paljon. Simon on kynttilöiden pahin painajana ja niitä tuhoamalla niistä putoaa rahasäkkejä, koska kukapa ei haluaisi rikastua matkalla, sydämiä, jotka hoitaa ammusten virkaa ja sitten aseita, joita on eri sorttisia. On tikaria, kirvestä, ajan pysäyttävää kelloa, bumerangia ja tietty pyhää vettä, joka saa möröt huutamaan tuskasta. Välillä sit löytää aseen tuplaajan ja triplaajan, jotka mahdollistaa useamman aseen heittämisen peräkkäin,
mutta se katoo hölmösti, jos nappaa uuden aseen, mikä on tosi typerää. Tää peli on ihan tarpeeksi vaikea muutenkin. Sarjan tavaramerkki on ehdottomasti seinien sisältä löytyvät lihat, joista saa energiaa. Kuka liene sinne kätkenyt odottamaan löytämistään, mutta ilmeisesti on täysin turvallista syödä satoja vuosia seinän välissä muhinutta lihaa. Ja tää jäi sit sarjan muihinkin peleihin, ja Castlevania ei oo Castlevania ilman, että seinistä löytyy lihaa. Ja ohjauksesta puheen ollen, Simon klenkkaa menemään, kun olisi jalka pahastikin kipeä ja valitettavasti se myös tuntuu. Simoni on tosi kankea ohjata, hyppely on tosi könkköä ja epätarkkaa ja kaiken lisäksi Simon putoaa kuin kivi, jos erehtyy kävelemään reunan yli. Lisäksi portaiden kiipeäminen on hidast ja Simo ei pysty edes hyppää portaita pois kesken kaiken, joten kannattaa kiivetä portaita vasta kun vihollisia ei ole näköpiirissä, ettei ota turhaan vahinkoa. Pelattavuus ei ole kestänyt aikaa hyvin. Tätä ei vaan ole kovin hauska pelata ja ei tätä mielestäni ollut kovin hauska pelata silloinkaan. Kenttäsuunnittelu on legendaarista ja on jotenkin hauska pelata tätä sarjan ensimmäistä osaa, koska jo tässä on niitä perinteisiä paikkoja, jotka löytyy lähes jokaisesta Castlevania-pelistä hiukan eri tavalla toteutettuna. On linnan piha, josta seikkailu alkaa, iso sali, joka vie syvemmälle linnaa, viemäri, maanalainen järvi, laboratorio, kellotorni ja moni muita paikkoja, jotka esiintyy sit myöhemmin Castlevaniassa uudestaan ja uudestaan. Ja hieno yksityiskohta on, että kentän seuraavaan osioon siirrytään avaamalla ovi. Ja vaikka Castlevania on yksi 8-bittisen alkupään pelejä, niin se ei ole yhtään hassumman näköinen. Värimaailma on sopivan synkkä ja erilaiset linnan osiot ja paikat välittyy hienosti pelaajalle ja kentissä on kivoi pelottavia yksityiskohtia, esimerkiksi seinillä roikkuvia luurankoja, hautakiviä ynnä muuta kauhuteemaa sopivaa. Lisäksi vihollisia on iso nippu erilaisia ja pomot on myös kookkaita. Varsinkin Medusa on jäänyt mieleen lapsuudesta, koska oli niin pelottavan näköinen. Hauska yksityiskohta on kentän läpäsyn jälkeen ruudulla ilmestyvä kartta, joka näyttää minne päin linnaa ollaan seuraavaksi menossa. Tässä pelissä onkin loistavasti saatu välitettyä etenemisen tuntu pelaajalla. Koko ajan tuntuu, että eteenpäin mennään ja linnan huippu lähestyy. Ja jos Castlevania jostain tunnetaan, niin loistavista musiikeista ja ne onkin läpi sarja ollut loistavat. Melodiat on sopivan kauhuteemasi, mutta mistään varsinaisesta kauhumusiikista ei voi puhua ja ne siirtää pelaajan suoraan Draculan linnaan. Fiilis on kerta kaikkiaan erinomainen musiikkien ansiosta. Varsinkin ensimmäisen kentän biisi on soinut pian jo yli 30 vuotta päässä ja loppupään kenttien biisit on jäänyt päähän, mutta lähinnä siitä syystä, että niitä tuli yritettyä niin monta kertaa uudestaan. Musiikit on kestänyt aikaa erinomaisesti ja näitä kuuntelee mielellään vielä tänäkin päivänä ja tämän pelin biisei onkin hyräilty läpi elämän. Ääniefektit on myös tunnelmaan sopivia. Mitään digitoituja sampleja ei kuulla kuvasta sarjan myöhemmissä peleissä, mutta kyllä näilläkin efekteillä pärjätään. Mut yksi asia rassaa. Miksi nämä sydämet lasketaan kentän lopussa yksitellen kauheen kilinän kerran? Ja voi pelaaja parka, kun pääsee paremmin tutustumaan Castlevanian kauheuksiin. Tää peli nimittäin on aivan uskomattoman vaikea. Ja yksi harvoi pelejä, joita mä en muista päässeeni läpi.
Matka katkes yleensä kuolemaa ja taisin mä siitä muutaman kerran tuurilla ohi päästä, mut sen jälkeen sit matka katkes kellotorniin, hermot meni riakaleiksi ja en jaksanut yrittää uudestaan. Suurimman haasteen tässä pelissä tarjoaa könkköohjaus ja ei auta asiaa, että pelaaja lentää aina 20 metriä taaksepäin, kun saa osuma. Lisäksi peli heittää niin paljon vihollisia kerralla ruutuun, että niiden väistäminen on turhauttava hankala, koska Simon liikkuu, kun olisi puoliksi unessa, ja yleensä siinä samalla pitää sit väistää paljon kaikkea muutakin. Et V-käyrä kohoo hyvinkin nopeasti kohti linnan kattoa ja ei hyvällä tavalla. Joten peli on parasta opetella ulkoa. Jokaisen aseen paikka ja kohta minne ja mistä viholliset ilmestyy ja niiden liikeradat on syytä raapustaa verisellä tikarille kämmeneen. Lentävät medusan päät on ensimmäinen vihollistyyppi, joka aiheuttaa itse suunnatonta hammasten kiristelyä. Ja ihan vaan sen vuoksi, kun niitä on niin perhanan hankala väistää ja sitä sit lentää rotkoon suoraan, jos saa osuma. On vaan pakko edetä varoe ja opetella kaikki ulkoa, jos tässä haluaa pärjätä. Lisäksi pomotappelut ei ole kovinkaan hauskoja. Oikean aseen kanssa alkupään pomoista ei ole kauheasti haastetta, mutta väärän aseen kanssa saakin sit tuskailla useamman kerran. Eli jos erehdyt nappaamaan matkan varrelta väärän aseen mukaan, niin melkeinpä voi sanoa henki kullalla hyvästit jo siinä vaiheessa. Ei vaan omat taidot riitä, eikä riittänyt silloinkaan ja muistan kyllä miksen oikein välittänyt tästä pelistä silloin lapsenakaan. Tätä peliä ei vaan oo kovin hauska pelata, ja se johtuu pitkälti kankeesta ohjauksesta. Esimerkiksi Ninja Gaidenit mä oon pelannut läpi, ja nekin oli tosi vaikei pelejä, mutta niiden pelattavuus oli hauskempaa ja vauhdikkaampaa. 8-bittisen Castlevaniat ei koskaan kuulunut mun omiin suosikkeihin, ja mulle ei hirveen hyviä muistoi tästä pelistä oo. Tää oli hurjan stressaava peli ja omasta mielestä enemmänkin turhauttava ja ärsyttävä kuin hauska. Ja ei tosiaan tullut koskaan mitään, jes, nyt saa pelata Castlevaniaa, fiilistä. Mä muistan, kuinka mä lapsena yritin uudestaan ja uudestaan päästä kuolemasta läpi ja kämmenet hikos aivan suunnattomasti. Ja sit kun siitä vihdoin sattuisi läpi pääsemään, niin sit vast peli näyttikin keskisormeen. Ja siinä vaiheessa sit oma mielenkiinto yleensä loppus, eikä oikeastaan tehnyt mieli palatakaan tämän parin enää. Nää alkupään Castlevaniat ei vaan ollu mua varten. Mä tykkäsin tosta miljööstä ja mua on aina kiehtonut Transylvania, Dracula ja kaikenlaiset koottimaiset maisemat ja seikkailut, mut joku tässä vaan tökkiä pahasti. Hassuu sinänsä, koska myöhemmät Castlevaniat on sitten mun kaikkien aikojen lempipelei, ja se oli Super Castlevania 4, joka sai mut pelisarjasta innostumaan, ja Symphony of the Night oli sit se peli, joka sai mut Castlevaniaan rakastumaan. Ja suurimman osan peleistä oon läpi naputellut, varsinkin Nintendo DS:n Castlevaniat oli herkkuu ja Pleikkari 2:n Castlevania. Mutta vaikka tää ei muhun silloin uponnutkaan, niin tää oli kuitenkin tärkeä peli Nintendon ja ennen kaikkea Konamin pelikirjastossa, ja loppu onkin sitten videopelien historiaa. Ja loppu tosiaan oli historiaa. Jatkoa siis saatiin melkoinen läjä kaikilla mahdollisilla alustoilla, ja tunnetuin varmaan oli toi Symphony of the Night, ja se on monen mielestä sarjan paras peli edelleen. Ja noi Game Boy Advancein ja Nintendo DS:n Castlevaniat olisi jokaisen syytä pelata ainakin kerran. Ja niistähän julkaistiin kokoelmat konsoleilla ja PC:llä tossa joku aika sitten, niin enää ei tarvitse pikkuruudulta tihrustaa. Ja vuonna 2010 julkaistiin Castlevaniasta rebootti, Castlevania Lords of Shadow, ja se oli mun mielestä tosi loistava peli, varsinkin koska siinä oli Captain Picard kertoja äänenä. Sen jatko-osa ei sitten enää menestynytkään yhtä hyvin eikä kolahtanut muhunkaan lainkaan, ja se jäi sitten sen rebootin viimeiseksi osaksi, ja sen jälkeen ei sitten ollakaan yhtään kunnollista Castlevaniaa oikeastaan saatu. Lähinnä uutta Castlevaniaa on Bloodstained Ritual of the Night, joka on henkinen jatko-osa sarjalla, ja siinä oli aiemmista Castlevanioista tuttu tuottaja Kouji Igarashin mukana. Ja onpahan Castlevaniasta nykyään piirretty TV-sarjakin, vitsit kun olisi ollut silloin ysärillä jo.
Ja mä aina toivoin tosta Castlevaniasta leffaa, ja lähimmäksi mun mielestä Castlevania-leffaa pääsee Van Helsing. Mut kiitos kun olitte seurana, ja tervetuloa mukaan myös uudet katsojat. Muisteloidaan taas ensi jaksossa. Se on moro!